Hyvää päivää Inderesin kuulijat. Käydään analytikko Mikael Rautasen kanssa tällä videon läpi Qtin laajaa raporttia läpi. Tosiaan laaja raportti löytyy inderes.fi:stä luettavana linkin tähän alle. Tällä videolla me keskitytään yhtiön isossa kuvassa strategiaan muutamiin yksityiskohtiin, mutta ei käydä läpi tarkemmin, miten näisen korona vaikuttaa yhtiön. Ne vaikutukset ovat vähäisiä. Sitä käytiin viime videon läpi, mihin mä laitan linkin myös tuohon alle, jos jotain kiinnostaa se teema enemmän. Mikael, ekana kysymyksenä kerrataan sille ihan rautalangasta, mitä Qt oikein tekee? Joo, eli Qt tekee koodareille työkaluja, joilla koodarit pystyy tekemään hienoja graafisia käyttöliittymiä ja työtään tehokkaammin. Se näkyy meille esimerkiksi LG:n älytelevision käyttöliittymä on tehty niillä, tai jos ostaa uuden A-Mersun, niin siinä se viihdejärjestelmä on tehty Qtin työkaluilla. Ja niiden avulla heidän asiakkaat pystyy tekemään tuotekehitystään nopeammin, tehokkaammin, kustannustehokkaammin, tekijöille miellyttävämpää ja sitten asiakkaat hyötyy myös siitä, että kun tehdään Qtillä niitä ohjelmistoja, niin ei tarvitse hankkia niin raskasta ja kallista rautaa eli laitteistoa sitä ohjelmistoa pyörittämään. Mistä yhtiön liikevaihto muodostuu? Sä puhuit työkaluista, mutta näitä ei varmaan myydä jossain K-raudassa, niin kuin jotain porakonetta myydään, niin mistä se Qtin liikevaihto oikein tulee? Kyllä, eli jos otetaan tämmöinen sulautettujen järjestelmien asiakaskeissi, niin tyypillisesti kun asiakkaalla on uusi tuotekehityshanke, lähdetään rakentamaan vaikka uutta automallia, niin alkuun on niin sanottu proof of concept -vaihe, missä ehkä myydään pikkasen konsultointia. Sitten kun tuotekehityshanke käynnistyy, niin tälle kehittäjätiimille hankitaan kehittäjälisenssit. Ja niistä tulee sitten lisenssiliikevaihtoa. Niin kauan kun tuotekehitysprojekti jatkuu, niin näille lisensseille otetaan yleensä myös ylläpito. Eli siitä tulee ylläpitoliikevaihtoa. Ja sitten kun tämä asiakkaan lopputuote tulee markkinoille ja myyntiin, niin sitten tähän lopputuotteen myyntimääriin pohjautuvaa niin sanottua jakelulisenssiliikevaihtoa lähtee syntymään yhtiölle. Eli voisi sanoa, että Qt laskuttaa asiakastaan 4 kertaan, eli ensin siitä konsultoinnista, sen jälkeen kehittäjälisensseistä, lisenssien ylläpidosta ja sitten vielä asiakkaan lopputuotteen myyntimääriin pohjautuen. Ja tämähän on se, mikä tekee tästä liiketoimintamallista aika tehokkaan ja skaalautuvan ja voisi ehkä sanoa jopa omistajaystävällisen. Mitkä on keskeisimpiä trendejä Qtin kohdemarkkinoilla? No se on ehdottomasti se, että graafiset käyttöliittymät yleistyy joka puolella. Eli niin kuin ollaan monesti puhuttu, niin kun me ollaan totuttu ohjaamaan aina erilaisia laitteita nappuloilla ja vivuilla, jotka on fyysisiä, niin ne korvautuu vähitellen graafisilla kosketusnäyttökäyttöliittymillä. Ja sitten toinen semmoinen, mitä me nähdään monesti, kaikki tietää arkisissa laitteissa, on semmoisia mustavalkoisia LCD-näyttöjä. Niin tämmöiset tulevaisuudessa korvautuu kauniilla graafisilla näytöillä ja käyttöliittymillä. Ja nimenomaan tähän Qt tekee niitä työkaluja. Ja se, että laitteistojen hinnat ja näiden niin kuin näyttöjen hinnat laskee jatkuvasti, niin se tekee sen mahdolliseksi, että tämmöiset graafiset käyttöliittymät ja näytöt alkaa yleistymään koko ajan laajemmin ja laajemmin. Ja Qtin vahvuus on nimenomaan se, että sillä työkalulla pystytään tämmöisen erittäin kevyen ja halpaan rautaan tekemään näitä ohjelmistoja ja käyttöliittymiä. Ja sen takia se on niin kuin merkittävä trendi, mikä ajaa tämän yhtiön markkinoiden kasvua. Ja sitten jos mietitään asiakkaiden näkökulmasta, eli yhtiön kohdemarkkinahan on suuret globaalit yritykset, jotka valmistaa jotain laitteita, autovalmistajaa, kuluttajaelektroniikkaa, medikaalilaitteita ja vastaavia, niin nämä yritykset, niin ne on valtavan niin kuin digitaalisen murroksen ja digitaalisen transformaation
kynnyksellä ja Qt tekee sitä työkalua ja ratkaisua, jolla nämä asiakkaat pystyy vastaamaan siihen digitaaliseen murrokseen. Eli kun niihin tuotteisiin oli sitten auto tai jääkaappia, niin halutaan tuoda niitä digitaalisia palveluita, parempaa käyttökokemusta, niin nämä asiakkaat tarvii siihen työkaluja ja teknologiaa, ja sen takia monille asiakkaille tämä on niin kuin strateginen valinta, tämä ohjelmistokehitystyökalu, ja sen puolesta Qt on niin kuin tähän trendiin erittäin hyvin asemoitu, ja sitten tietysti kun ajatellaan vaikka Daimlerin kaltainen yhtiö tekee strategisen valinnan tästä työkalusta ja rakentaa koko tuotemallistoaan tällä työkalulla ja tällä teknologialla, niin se on sitten aika luja ja tiivis asiakassuhde ja todennäköisesti myöskin hyvin pitkäaikainen asiakassuhde, mistä ei helposti päästä irti. Minkälainen on yhtiön markkinapotentiaali, kun tietysti kehittäjiä on tietty määrä maailmassa, joille voi myydä tämän lisenssin, mutta monen sijoittajillahan maalalla isoja pilvilinnoja siitä, kun niin kuin sanoin, graafiset käyttöliittymät tulee suorastaan niin kuin rasvakeittiminkin asti. Minkälainen se markkinapotentiaali on ja kuin tarkasti sitä voi edes niin kuin määrittää vai elääkö se jatkuvasti vähän ajassa? No sitä voidaan hahmotella ja sitä me tehtiin tuossa raportissa ja nyt määriteltiin ekaa kertaa niin kuin meidän hahmotelma siitä, että mikä se markkinapotentiaali voisi olla. Jos lähdetään ihan yhtiön, kelataan vähän taaksepäin, niin yhtiön perinteinen liiketoimintahan ennen tätä sulautettujen järjestelmien strategiaa oli tarjota työasema ja mobiilisovelluksiin tätä kehittäjätyökalua, jolloin myydään sitä kehittäjälisenssiä, eli PC:lle ja mobiiliin. Se on se niin kuin hyvin vakiintunut markkina, joka käytännössä ei kasva, missä Qt on mukana ja sitten tavallaan tämän päällehän yhtiö on lähtenyt rakentamaan tätä niin kuin sulautettujen järjestelmien strategiaa, mistä se kasvu tulee ja missä oikeastaan isossa kuvassa ollaan vielä aika alkuvaiheessa. Tämä strategiahan käynnistettiin vajaa 5 vuotta sitten ja nyt tämä on lähdössä kunnolla liikkeelle, että se kasvu tulee sieltä puolelta ja siellä on olennaista katsoa sitä markkinapotentiaalia. No, me ollaan arvioitu, että se kokonaismarkkinapotentiaali olisi noin 1 miljardi euroa yhtiölle, eli katsottu sitä, että paljonko niitä Qt-käyttäjiä on, kuinka suuri potentiaali niistä on kaupallisen lisenssin käyttäjiä. Käyttäjiähän on niin kuin yli 1 miljoona tällä hetkellä, mutta kuinka moni niistä on aktiivinen ja kuinka moni niistä tekee kaupallisia tuotteita juuri tällä hetkellä Qtillä, niin se on se olennainen. Mutta katsottu sitä lukumäärää ja sitten tätä niin kuin kosketusnäyttöjä sisältävien laitteiden lukumäärää. Yhtiö itse arvioinut, että heille tästä näkökulmasta potentiaalinen markkina on 1 miljardi laitetta tällä hetkellä ja 1,5 miljardia 5 vuoden päästä. Arvioitu siitä, että potentiaalinen jakelulisenssitulo per laite on 50 senttiä ja tästä päästy huomioiden tämä kehittäjälisenssimyynti ja jakelulisenssimyynti päästy siihen, että vuonna 2025 yhtiön kokonaismarkkinan potentiaali olisi noin 1 miljardi euroa. Tällainen niin kuin karkea arvio tehty, korostan, että tämä nyt on vain yksi tapa niin kuin lähestyä ja arvioida tuota potentiaalista markkinaa. Tarkkaa arviota on hyvin vaikea tehdä, mutta tämä istuisi sitten aika hyvin siihen, että jos yhtiön oma strategiatavoite on yli 175 miljoonaa liikevaihtoa vuonna 2025, niin se tarkoittaisi sitä, että vähintään noin sen 18% tästä kohdemarkkinasta Qt ottaisi haltuunsa seuraavan 5 vuoden aikana, mikä on ihan realistinen ja tehtävissä oleva skenaario. Toki se vaatii niin kuin paljon onnistumisia ja hyvää työtä, että tuohon koko luokkaan kasvetaan, mutta ehkä markkinasta niin kuin yleisesti voi sanoa, että se on iso ja se ei rajoita tämän yhtiön kasvua. Ja se on nuori markkina, tämä sulautusjärjestelmä. Jos 8% on silloin joillain muilla, niin minkälainen se kilpailu siellä on vai onko Qtillä niin kuin ihan massiivisia etuja suhteessa muihin? No se tästä
markkinasta tietyllä tapaa tekee ja tästä yhtiöstä erityisen kiinnostavan, että kun tätä kilpailua on niin kuin kysetty ja etitty ja näin, niin ei ole sellaisia yksittäisiä merkittäviä kilpailijoita tässä sulautettujen järjestelmien kentässä. On yksittäisiä tiettyihin vertikaaleihin erikoistuneita, niin kuin Rightwarein kansi, mutta semmoista selkeää Qtin kaltaista suoraa kilpailijaa ei ole, ja nämä niin kuin pienet toimijatkin niin käsityksen mukaan niin ei ole oikein kasvaneet viime vuosina, kun taas Qt tehnyt paljon investointeja ja näyttää kasvamaan ja menestyvän. Et siinä mielessä kilpailullisesti näyttää aika kiinnostavalta tämä tilanne. Sitten tietysti epäsuoraa kilpailua on se, että asiakas käyttää itse kehitettyjä työkaluja tai erilaisia epäsuoraa kilpailua on myös erilaiset web-pohjaiset ilmaiset teknologiat ja näin, et tietyllä tapaa epäsuoraa kilpailuuhkaa on, mutta tässä niin kuin Qtin erikoistumisalueessa, kun puhutaan sulautetuista järjestelmistä, C++:lla ohjelmistojen kirjoittamisesta, raudalle, jossa on niin kuin vaaditaan maksimaalista suorituskykyä ja kustannustehokkuutta, niin tavallaan tässä heidän niin kuin segmentissään sellaista yksittäistä vahvaa kilpailijaa ei ole näköpiirissä. Ja se on ihan ymmärrettävää. Ei tälle markkinalle ole helppo tulla. Miten sä rakennat noin laajan kehittäjäyhteisön? Miten sä, Qt on kuitenkin niin kuin useamman vuosikymmenen vanha softa, niin se on myöskin ominaisuuksiltaan erittäin laaja ja rikas. Sitten myöskin, että miten sä rakennat vastaavan globaalin myyntiverkoston ja jakelukanavan ja nämä kaikki asiakassuhteet. Ei tähän markkinaan niin kuin helposti tulla, että se on sitä kautta myöskin ymmärrettävää, että kilpailun vallihaudat on aika vahvat. Sitten sijoittajille kai vielä tänäkin päivänä joutuu katsoa osakkeen arvostusta, vaikka sieltä täältä kuuluu kommentteja, että sillä ei enää mitään väliä, mitä osakkeesta maksaa, niin Helsingin pörssissä tämä on tosi ainutlaatuinen yhtiö, oikein kasvumonsteri ja harvinaisuus, mutta onko se kaikki herkku jos osakkeen hinnassa? No kyllä tämä on aika täydellisyyteen. Keissi on lähellä täydellisyyttä, mutta kyllä niin on hinnoittelukin. Että nyt kun tätä arvostusta katsoo niin kuin useista kulmista, niin kyllä niin kuin tässä vaiheessa vaikea perustella korkeampaa arvostustasoa. Eli miten me ollaan esimerkiksi katsottu arvoa ja ankkuroitu sitä jo pidemmän aikaa, että me katsotaan sinne vuoteen 2025 heidän strategiatavoitteita, arvioidaan, että jos nämä onnistuu, niin mikä se hinnoittelu voisi olla silloin vuonna 2025 siinä osakkeessa, ja sitten siitä katsotaan, että mikä on tuotto-odotus tämän päivän nykykurssiin nähden. Ja tässä skenaariossa, mikä olisi yksi lähestymistapa tähän arvoon, niin vuotuinen tuotto-odotus jää alle 7% siinä skenaariossa, että tämä strategia onnistuu erinomaisesti ja näin. Eli tavallaan siinä on sisäänrakennettuna tämä niin kuin vahva onnistuminen. Kompensoiko tämä tuotto-odotus sitten näitä niin kuin riskejä, mitä sijoittaja joutuu tässä matkalla kantamaan, ei ihan meidän näkemyksen mukaan. Nyt tässä niin kuin hienossa kasvutarinassa niin ehkä sijoittajilla pieni hengähdystauon paikka vaikka niinkin hieno yhtiö on. Toki tässä niin kuin voidaan maalata tosi hienojakin ja isoja tulevaisuuden skenaarioita ja kasvaako Qt vielä vuoden 2025 jälkeen johonkin vielä suurempaan kokoluokkaan. Täysin mahdollista, mutta se, että mihin me tämän päivän hinnoitteluun lähdetään perustamaan, niin kyllä se pitää perustua niihin, että mikä se business on tänä päivänä, mitä tuotteita yhtiö tänä päivänä tekee ja mikä on sen niin kuin tulevien vuosien strategia ja mitä sillä on saavutettavissa. Jos sitä katsotaan, niin voisi sanoa, että tämä tarina on aika täyteen hinnoiteltu. Ei sinänsä, ei mulla ole epäilystäkään, etteikö tämä yhtiö pystyisi uudistumaan,
etteikö markkinalla löytyisi uusia mahdollisuuksia. Eli kyllä tässä varmasti seuraavan 5 vuoden aikana tullaan näkemään uusia lähtöjä, ja tämä yhtiö tulee uudistumaan ja laajentumaan uusille, vielä isommille markkinoille. Niin kuin esimerkkinä tämä MCU-tuote, mikä viime vuonna tuotiin, mutta valuaatio kuitenkin meidän pitää perustaa tai pystyä perustelemaan sillä, että mitä meillä on tällä hetkellä käsillä, ei saa jättää niin kuin mielikuvitukselle liikaa varaa. Eli parempia ostopaikkoja hakea niin sanotusti, jos kyytiin haluaa. Joo, hengähdystaukoa. Siis katsoin ihan arvostuskertoimia, että me ollaan liikevaihto kerroin on 11 tälle vuodelle. Ensi vuoden PE-luku on 60 ja se PE-luku on kuitenkin, niin kuin se tulee hyvällä kannattavuudella tehdystä vuodesta, että se ei ole mikään raskaan investointivuoden kannattavuus enää. Kyllä nämä alkaa olemaan niin kuin monesta kulmasta katsottuna nämä arvostus aika korkea. Sitten jos katsoo ihan raakaa kassavirtapohjaista arvostusta, on kuitenkin kassavirtamallissa 70% arvosta painottuu sinne ikuisuusoletukseen, nämä tavallaan kaikki heijastelee sitä, että kyllä nyt on niin kuin kovat odotukset ladattu tähän, parempi hetkeksi hengähtää ja antaa yhtiön jatkaa niin kuin vahvoja näyttöjään ja katsotaan sitten tilannetta uudestaan taas, kun päivityksiä tulee. Sä mainitsitkin muutamia riskejä jo, mutta vois vielä lopuksi viime videon luvat, että muistutetaan enemmän riskeistä, niin mitkä on semmoiset keskeisiä riskejä sijoittajille kyytis tässä vaiheessa? Joo. No, ehkä sijoittajan näkökulmasta mä nyt tässä tilanteessa nostaisin päällimmäisenä sen, että koko tämän sektorin hinnoittelut on vedetty ihan tappiin ja mukaan lukien Qtin hinnoittelu. Eli tietyllä tapaa, kun sijoittaja lähtee mukaan tällaiseen niin kuin erittäin kuumaan teknologiakasvukeissiin, niin kantaa riskiä siitä, että onko tämä hinnoitteluympäristö tämän kaltaisille tarinoille ylipäätään kestävä, että eihän tässä niin kuin hirveästi riskejä sijoittajat tällä hetkellä mietikään ja niin kuin nähdään vain niitä tulevaisuuden potentiaaleja. Eli tietyllä tapaa sijoittaja kantaa niin kuin, kohonnutta markkinariskiä siitä, että suhtautuminen tämmöisten kasvuyhtiöiden niin kuin riskiprofiilin markkinalla muuttuu ja nähdään valuaatioissa niin kuin tasokorjausta jossain vaiheessa alaspäin. Se kannattaa muistaa. Sitten jos lähdetään ihan liiketoimintariskejä, niin niistä niin kuin ollaan aiemmin puhuttu, niin ne on toki pienentyneet, koska tämä firma on näyttänyt, että niiden investoinnit tuottaa hyvää tulosta. Tämä on näyttänyt, että se liiketoimintamalli on tehokas ja toimii. Tämä firma on näyttänyt, että ne on pystynyt rakentamaan sen globaalin myyntiverkoston ja saamaan sitä kautta kasvua. Et tavallaan niitä riskikohtia, mitä meillä 3 vuotta sitten oli, niin aika moneen kohtaan saatu vetää ruksit. Ja toki se on ollut yksi, minkä takia arvostus on myöskin noussut niin merkittävästi. Mutta jos miettii riskiä, yksi on tietysti korona, eli kyllähän se tulee vaikuttamaan Qtin asiakkaisiin ja niiden lopputuotteen myyntimääriin, eli se voi jonkun verran hidastaa tota kasvunopeutta. Sitten no ihan normaalit teknologiariskit, ollaan markkinassa, joka muuttuu kuitenkin ja elää aika nopeasti, että teknologiamurros ja uuden kilpailun syntyminen näistä vallihauduista huolimatta. Näin. Ja sitten tietysti kyllähän niin kuin tämä kasvustrategia edellyttää edelleen yhtiöltä erittäin hyviä onnistumisia siinä, että päästään sisään näihin niin kuin isoihin globaaleihin asiakkuuksiin, päästään sinne myymään näitä jakelulisenssipohjaisia ratkaisuja ja sitä kautta luotu sitä kasvua. Eli
Eli kyllä tämä niin kuin kovaa työtä ja onnistumisia yhtiöltä on vaatinut tähän mennessä, ja erinomaiset näytöt hatunnosto yhtiölle siitä, mutta vaatii myös jatkossa. Vaikka niin kuin kyydissä istuvat sijoittajat saattaa katsoa, että helppoahan tämä on, niin kyllä siellä niin kuin yhtiössä on niin kuin erittäin kovaa työtä tehty, ja tähän astinen menestys, niin ei se helpolla eikä ilman riskejä ole tullut. Kiitos Mikael, hyviä kommentteja ja hyvä tiivistys riskeistä vielä loppuun. Käykää tosiaan lukea laajaraportti inderes.fi, sieltä löytyy vielä spesifimmin yhtiöstietoa ja seuraa Qtia, niin saatte aina yhtiön tiedotteista tai Mikaelin uusista kommentteista myös notifikaatio. Tässä vaiheessa kaikille oikein kivaa syksyn jatkoa.